Tervetuloa helvetin viikolle. Kello on 5:30. Päivä käyntiin. Okei, täällä on nyt keitetty kahvia. Pannu täyteen. Ja nyt mä laitan itselleni tällaiset silmälaput, koska herranjestas tää helvetin viikko vie mun naaman kyllä hitommoiseen kuntoon. Silmäpussit meinaan. Mä voisin vähän kertoa, että mikä tää helvetin viikko nyt niinku on. Ja miksi tämmöstä tehdään. Ja jos te ette tiennyt, niin te voitte itsekin toteuttaa tämän helvetin viikon. Että ei ole mikään mun keksimä hauska läppä, niin kun, ja että mä olisin itse keksinyt tämän nimen, niin ei todellakaan. Ja en ole toteuttamassa tätä yksin. Me tehdään tää tosiaan meidän tuolla akatemian tiiminä, eli Roimana. Meillä nyt sitten koko meidän tiimi toteuttaa tämän helvetin viikon ja ollaan niinku laadittu tähän ja sovellettu vähän näitä sääntöjä niinku sit meille sopivaksi. Mutta tosiaan mä voisin vähän kertoa tästä helvetin viikosta niin kuin ideana ja niin kuin tämmöisenä kokemuksena. Ja laitan nyt tähän näin. Eli tässä on meidän helvetin viikon säännöt, mitä me toteutetaan nyt niin kuin yhdessä. Ja tästä voitte lukea niitä. Jos et nyt yhtään tiedä, mikä ihmeen helvetin viikko, niin saat nyt edes vähän jotain niin kuin tietoa, että mikä tää juttu niin kuin on, miksi tämmönen tehdään, ja että miten sä voisit itekin vaikka lähteä toteuttaa tätä, koska juurikin sinä siellä voit lähteä toteuttamaan tätä vaikka ihan yksilönä, ja niin kuin katsoa, että mitä tapahtuu. Eli tää helvetin viikko niin kuin ideana on viedä niin kuin yksilö niin kuin äärimmäisille rajoille. Tää on vähän niin kuin tämmönen henkinen ja psyykkinen niin kuin testi sulle ihmisenä. Eli tästä on ihan tämmönen kirja. Erik Bertrand Larsen. Wow. Eli tämmönen tyyppi on kirjoittanut esimerkiksi tämmöisen kirjan ihan niin kuin tästä helvetin viikosta. Tää on tämmönen mentaalivalmentaja, tää tyyppi, joka tän nyt on kirjoittanut tämän kirjan. Ja hän itse toteuttaa tätä helvetin viikkoa niin kuin pari kertaa vuodessa. Joo, mä voin lukea tämän kirjan täältä takakannesta nyt tämmöisen pätkän. Eli puuttuuko elämästäsi jotain? Oletko jäänyt tuttujen rutiinien vangiksi? Tarvitsetko uusia haasteita? Vietä helvetin viikko. Armeijassa helvetin viikko tarkoittaa sekä fyysisesti että psyykkisesti äärimmäisen rankkaa harjoitusjaksoa. Tämä mentaalivalmentaja on tehnyt siitä siviilimuunnelman, jonka kuka tahansa voi toteuttaa. Se alkaa maanantaina kello 5 ja päättyy sunnuntaina kello 10. Ja tämän helvetin viikon tarkoituksena on saada ihminen miettimään elämäänsä ja tavoitteitaan, korjaamaan tapoja, koettelemaan rajojaan ja ylittämään itsensä. Helvetin viikon aikana olet paras mahdollinen versio itsestäsi ja saat kokemuksen, jonka muistat lopun ikäsi. Tosiaan tää helvetin viikko, miksi me tehdään tää nyt tälleen niin kuin tiiminä ja viimeisen vuoden syksyllä ja näin, niin tää on myös semmonen, minkä voi toteuttaa just vaikka ryhmänä silleen, että sä saat tästä vähän niin kuin semmosen tiimiyttävän kokemuksen, semmoisen kollektiivisen kokemuksen. Tavallaan se ryhmäyttää, että me tavallaan yhdessä koetaan niitä helvetin viikon asioita ja on niinku perseestä ja tavallaan, että siitä saa vähän niinku tukea myös sitä ryhmästä. Että nyt mun käsityksen mukaan esimerkiksi just tämmöisiä jotain tiimejä on suorittanut tätä myös, niinku, että tavallaan saisi enemmän vaikka tiimihenkeä tai jotain niinku tämmöistä. Meillä tosiaan tähän helvetin viikkoon nyt Roimana kuuluu se, että me lähdetään tänään metsään yöksi. Joo. Mä oon tätä nyt panikoinut tässä silleen muutamia viikkoja, mutta siis en mä tiedä. Me ollaan siellä 2 yötä siellä metsässä. Siis me mennään helvetin järvelle. Niinku teemaan niinku mukaisesti. Ja siis mulla on tossa nyt makuupusseja ja kaikkea. Ja niinku meillä on tulossa sinne sellainen kunnon joku vitsin komppania, teltta ja niinku kaikkea, että ruokaa on nostettu. Mä voin kohta tehdä tämmösen niinku pakkausesittelyn, että mitä pakkaan metsään mukaan. Mutta siis en mä nyt varmaan ole ikinä ollut missään metsässä yötä, että en mä nyt edes tiedä, mitä sinne periaatteessa pitää pakata, mutta varmaan joku tulitikut ja vessapaperi ja joku puukko ja ruokaa. Mut joo, metsään tosiaan mennään, että tää kuuluu nyt tähän meidän niinku tämmöiseen ryhmäyttävään kokemukseen myös osaksi tätä helvetin viikkoa. Niin ajattelin, että otan tämän kameran mukaan ja kuvaan materiaalia, koska tää voisi olla ihan mielenkiintoista niinku seurata ihan mulle itsellekin, niinku, että
millaisia fiiliksiä mulla herää ja näin. Ja meillähän tosiaan tähän helvetin viikkoon nyt kuuluu se, että kun me mennään sinne metsään, niin meiltä otetaan puhelimet pois. Eli me ei saada käyttää puhelimia ollenkaan. Ja tähän helvetin viikkoonhan nimenomaan myös kuuluu se, että vähennät kaiken somen kuluttamisen, TVn kuluttamisen, tietokoneen, kaiken selailun, kaiken tämmöisen. Eli esimerkiksi, että sun pitäisi vaikka lukea kirjaa tai niin kuin, tehdä jotain kehittävää. Eli jättää koko tältä viikolta niin kuin kaikki tollanen pois. Niin kuin. Tällaisilla kuule mennään nyt ja ihan siis mä voin uskoa, että tää tulee olemaan semmonen, niin kuin tällä hetkellä mulla on ainakin semmonen fiilis, että tää tulee olemaan semmonen kokemus, mikä tavallaan aika kultaa muistot, niin kuin mun mielestä tossakin ehkä sanottiin muistaakseni. Kun tän on kokenut, se tulee olemaan perseestä, mutta kun tätä muistelee puolen vuoden tai vuoden päästä tai 10 tai 20 vuoden päästä, niin tää tulee olemaan sellainen, että ei vitsi, tällainenkin me suoritettiin. Ja varsinkin nyt, kun me tehdään tää tiiminä, niin mä uskon, että tää tulee olemaan semmoinen, että tätä me vielä muistellaan ja nauretaan silleen, että me ollaan hitsit teltassa yötä jossain metsässä ja keitetään siellä jotain pikakahvia aamulla. Niin siinä mielessä mä kyllä ootan tää innoissani, että millaisia muistoja tästä tulee. Mä ajattelin nyt mennä peseen tämän mun liimalettitukan, koska mähän en pääse siis, mä oon pidätellyt tätä mun tukanpesua, niin kuin säästänyt tätä nyt tähän aamuun, että mä voin pestä sen nyt just ennen kuin me lähdetään, koska mä en pääse nyt pesentämään mun tukkaa enkä mitään niin kuin kunnolla silleen nyt 2 päivään. Ehkä kiva niin kun nyt pestä tää just ennen kuin me lähdetään. Ja kello on nyt siis vasta 7:30, joten siis tää päivähän niinku, tää on niinku tässä parasta. Että me herättiin ihan koomassa. Ja niinku, ei tässä mitään. Nyt niinku ihan kois kello ihan silleen päivällä ja tälleen. Mut nyt mä menen suihkuun. Nyt mä ajattelin tehdä vähän pientä tällaista pakkaamisesittelyvideoa, että mitä mä nyt otan tonne mettään mukaan. En tiedä itekään. Muovipussi. Varmaan tulee tarpeeseen. Mä voisin eka näyttää nämä mun ruuat. No niin, tässä lähtee. Elikkä ajattelin ottaa banaaneja. Ehkä 2 tai ehkä jopa 3 vielä. Sitten eloveena välipalapatukoita. Talouspaperia. Pikakahvia. Ostin halvinta mahdollista. Tää oli kyllä tavallaan tämmönen söpö pieni pakkaus tai tämmönen. Sitten tämmösiä miniporkkanoita, taateleita. Oho. Tähän helvetin viikkoon kuuluu just tää, että pitäisi jotenkin syödä niinku tosi terveellisesti ja niinku silleen ei mitään niinku karkkeja tai mitään herkkuja tai mitään. Niin, no esim. Mä tykkään kyllä näistä taateleista, plus tää tekee hyvää mahalle, niin saa vähän kuituja sitten. Ja sama porkkanat, ajattelin nää niinku siltä kannalta. Sitten tässä mun yksi ruoka, olisi niinku nuudeleita ja sitten tonnikala. Sitten olisi toinen ruoka, olisi nuudeleita ja tonnikala, vähän eri makuisesta. Ja sitten mulla oli vielä yksi tällainen norminuudelipaketti tai tällainen katkaravun makunen. Ja sitten pähkinöitä naposteltavaksi. Sitten mulla oli vielä tällainen herkkäsnäksin, tällainen pata-herkku-asia, Pohjolan pata. Niin halusin ihan testata tätä. En tiedä, onko hyvä tai mitä, mutta tää lähtee nyt testiin. Niin katsotaan, enköhän mä näillä ruuilla niin tavallaan pärjää, että niin kuin, jos me ollaan siellä niin kuin nyt tänään mennään, eli tänään iltaruoka, sitten huomenna 2 ruokaa, ja sitten torstaina tyyliin 1 ruoka, niin 4 ruokaa. Niin tässähän olisi vähän niin kuin 1, 2, 3, 4. Katsotaan. Vessapaperi. Sitten mä ostin Lidlistä tällaisia kulhoja. Niin mä ajattelin, että nämä on niin kuin hyviä nyt tonne. Tällaisia pikkusia mini-muovikulhoja. Ja sitten mulla oli tällainen entuudestaan tällainen niin kuin smoothie. Tämmönen, tästä lähtee tää kansi. Mä en nyt saa yhdellä kädellä tätä ilmeisesti tästä irti, mutta mä ajattelin, että tästä voi juoda just kahvia esim. Sitten mä otin tämmösiä, kun mä ajattelin, että suolaa tarvis kuitenkin esim aamupalalla ja tälleen, niin näitä. Mikä tää nyt on? Kaura joku snacksi. Sitten tällaisia perus tämmösiä imettäviä smoothie-asioita. Niin nää on hyviä. Sitten lusikka ja tommonen minihaarukka. Sitten mulla on vielä toistaiseksi ne on vielä täällä jääkaapissa, niin kauramaito, let's go. Ja sitten tällainen kaurasmoothie-asia. Eiköhän näillä nyt pitäisi edes hetken aikaa selvitä hengissä. Sitten pakkaamisiin. Näihin niin kuin, että mitä sinne tarvii niin kuin mukaan. Niin tämmönen makualusta, kova. Sitten
makupussi, tadaa. Mä laitan jalkaan tämmöset niinku ihan tämmöset niinku, mitkä nää nyt on, tämmöset urheilukengät. Nämä on vettä pitävät. Mulla ei oo semmosia, missä olisi vartta. Mä olisin ehkä halunnut sellaista, missä olisi niinku, vähän niinku vartta pidemmälle. Mutta ei ole, joten näillä mennään. Siellä ei pitäisi olla mikään himokylmä. Et mä oon kattonut, että siellä pitäisi huomennakin olla 24 astetta päivällä. Ja alin lämpötila menee tyyli johonkin 10 asteeseen tai silleen. Niin siellä ei pitäisi tulla himokylmä. Niin mulla on nyt vähän ongelmana tää, että mitä mä niinku nyt, että mikä on niinku paljon vaatetta tai mikä on liian vähän. Että mä laitan ulkohousut, kesäisemmät, eli ei mitään siis toppahousuja, vaan niinku tällaiset niinku tuulipuun housut. Ja sit mä otan ainakin tämmösen karitraanin, tällaisen niinku, tää on vähän, tässä on niinku hihat tällaiset, niinku, mikä tää on tämmöset ihan perus vähän niinku kankaiset, mut sitten tässä on niinku tätä tämmöstä toppa-asiaa niinku tässä päällä, tai tässä mahan päällä. Tää varmaan lähtee mukaan. Mulla on tällainen vettä pitävä niinku Didriksonin tämmönen vihreä takki, niin tää on varmaan se takki, millä mä meen. Joo, nää on nyt ne takkivaihtoehdot varmasti. Sitten pelikortteja. Joku sanoi, että se ottaa normit pelikortit, mutta mä löysin itseltäni, mulla on nää tällaiset Deepix-kortit, ja sit mulla oli tällaiset idioottitietoisuuskortit, niin tässä on tämmösiä hauskoja kysymyksiä, niin joo, sen takia pitää olla pelikortteja, että saadaan jotain virikettä. Tää on ihan kuin selviytyjien lähtis hitto, mut tippuisi niinku 2 päivän päästä sieltä pois. Tää kestää vaan 2 päivää. Mä ostin tollasia, mihinkään mä laitoin ne, niin tällaisia naamanpesu, tämmösiä vaipseja. Ja sitten tämmösiä desinfiointipyyhkevaipseja niinku käsille. Niin nää, ja sitten joku perusrasvan mä otin mukaan, deodorantin otin mukaan. Sitten mä otin mukaan se unimaskin. Mä en tiedä, onko siellä niinku pimeätä vai valosaa vai miten, mutta mä en tiedä, toi voisi olla hyvä. Ja sitten hammastahna, hammasharja. Sitten mä otin vähän noita vitamiineja. Aurinkolasit muuten pitää vielä ottaa ainakin. 2000 years later. No niin, nyt mä oon saanut pakattua ehkä silleen niin hyvin kuin mä vaan nyt pystyn. Mun kamat. Ja se on nyt tässä näin. Tämä lähtee. Sitten kaikki nämä Hitsin retkeilykamathan niinku tässä vie ison niinku tilan. Siis tää patja ja toi makupussi ja ruokakassi. No ruokakassi on sitten toivon mukaan vähän tyhjempi, kun tullaan takaisin. Mutta siis toi pitäisi sitten vielä niinku kans raahata. 2 kassia. Mä otan vielä tän niinku kunnon retkeilijällä kuuluu, niin vyölaukku. No, en tiedä, jännittääkö nyt silleen vielä oikein, mutta vähän silleen, että tää ei oo niinku mulle pala kakkua. Tää on vähän semmonen niinku epämiellyttävä asia, mutta sehän nyt kuuluu tähän helvetin viikkoon. Mut mä yritän niinku jotenkin silleen, että me ollaan siellä porukalla ja se karhu ei varmaan hyökkää. Ja mä vaan mietin niinku oikeasti kaikkia näitä Podomjärven murhajuttuja ja nyt mun pitää lopettaa tää ajatteleminen. Tätä ei voi enää paeta, joten kohta mennään. Fiilikset on se, että on ollut ihan mukavaa. Niin kun ollaan keitetty tuossa kahvia ja kohta varmaan aletaan niin tekemään, tai jotkut alkoi tekemään nyt jotain ruokia. Eipä tässä nyt ihan kamalaa. Täällä on ihan sikanätit maisemat, ihan sikakiva tää niinku ympäristö, tää miljöö. Huomenna päästään vähän niinku retkeileen oikeesti. Me lähdetään niinku patikoimaan tonne. Tehdään ihan pidempi niinku metsäretkiä, tälleen niinku ihan tämmönen niinku lenkki. Niin eipä tässä. Ehkä vähän jännittää vaan toi, kun tulee pimeetä ja niinku
toi teltassa nukkuminen, mutta muuten tää on ihan fine. Ja tossa nyt on ollut ihan, tai ehkä niinku eniten mua se, että kun tässä ei nyt ole niinku mitään tekemistä, niin mä en niinku osaa olla paikoillani tai niinku, et toki tekee mulle tosi hyvää tämmönen maadottuminen, me ei saada käyttää puhelinta ja niinku, ei oo mitään niinku virikkeitä, semmoista mihin on tavallaan nykymaailmassa tottunut. Niin se on niinku semmonen ehkä, että mä en osaa olla paikoillani, niinku istua vaan tossa ja juoda jotain kahvia ja niinku keittää jotain nokipannujuttuja ja vitsi niinku jotenkin. Niin mulla tulee semmonen olo, että mun pitää koko ajan olla puhumassa tai sanomassa tai tekemässä niinku jotain, joka tekee nyt kyllä ihan hyvää tähän syksyyn, että oppii olemaan vaan silleen niinku Joo, tämmöstä. Ehkä mieluummin jossain NS-maassa. Okei, nyt meillä on ongelmia, että me ei saada näitä trangioita. Me ei saada näitä trangioita syttyä. Täällä niinku yritetään saada ruokaa. Me ollaan selviytyissä. Meillä ei ole tulta. Ei todellakaan. Ja ilman tulta ei selviä. Vedenkeittohommiin. Toi trangia ei syttynyt palaan, niin, tai mikä onkaan, niin mä menen nyt laittamaan tän tonne liekkiin. Ja voitte kertoa, että mitä teillä on täällä tulossa? Täällä on tämmönen Herkkäsnacksin Pohjolan pata retkieväs. Nice. Sekoittaa. Kun on reissumies. Mä luulin, että sulla oli se Herkkäsnack. Mä voin mennä. What the fuck? Mitäs tää nyt toimii sitten? Aika. Niin se ei auta mennä silloin. Monelta. 12.3. No, jos kukaan muu ei ole lähdössä, niin mä lähden sit samaan aikaan teidän kanssa. Me lähdettiin nyt hakeen siis lähteestä vettä meille. Ja siis kattokaa miten hienon näköistä täällä on. Tässä on mun seuralaiset tässä edessä. Ja siis kattokaa. Oh my god. Ihan sikanätti tää Suomen luonto. Mutta tosiaan täällä on siis semmonen lähde, mistä me käydään täyttää meidän vesipulloja. Niin. Sille toipuu. Ei mennytkään. Hei, läpikulku kielletty. What the fuck? Mennäänkö vai? On tää jännää. On tää kyllä jännä. Hemmikin tulee tuolta. Siis mä en nyt... Tästä ei saa mennä, Helmi. No läpikulku kielletty. Nyt tuli ongelmia, palataan, kun päästään lähteelle. Joel, kova! Kun mä kannoin tänne. Oli seuraava. Käykää nyt tässä sitten. Oikeesti hahmoja. Ja silleen kun mä mietin mistä asioista puhuttiin tosi silleen vakavasti jostain, niin ei... Hyvää huomenta. Täällä on kuulkaa herätty taas 5. Helvetin viikko sen kun vaan jatkuu. Järvi on aivan tyyni. Ja jotenkin täällä on niin semmoinen olo, että pitää kuiskia, koska ettei jotenkin niin kuin särje tätä jotenkin hiljaisuutta ja tämmöistä. Mutta siis täällä on 5 herätty ja nyt lähdetään Nuotiolle kahvin keittoon. Tuolla nukkuu meidän yksi tiimikaveri. Mikä toi on? Riippumatossa. Tää kuvastaa niinku sen todellisen leirielämän ja sen eränkävijän. Pystytään sen riippumaton ja lakanat ja kaikki tommoset kuivuu nyt sitten tossa. Vai mitkä onkaan pyykit. Joo, mä nukuin tuolla teltassa ja no en voi sanoa, että nukuin, koska nukuin ehkä tunnin. Muuten sitten vaihtelin asentoa ja tyyny oli koko ajan huonosti ja joku piti jotain ääntä ja mä valuin, kun mä nukuin jotenkin semmoisessa alamäessä. Ja eipä tuolla nyt oiskaan ollut muuta tekemistä kuin herätä 5, koska ei muutenkaan olisi saanut unta. Niin ei muuten kuin päivä käyntiin. Okei, 7.30 on kello ja tää lähdettiin, kuulkaa nyt sitten jo patikointiretkelle. Kuinkas monta kilsaa meinattiin mennä? Varmaan 11. Ainakin ollaan menossa sinne helvetin kolulle. Että sinne mennään ainakin ja ei mitään, en oo kyllä varmaan millä tiedä, että koska olisin näin aikaisin lähtenyt oikein tällaiselle retkelle niinku. Aamukahvit on juotu joskus 5 ja nythän täällä jo päivä sarastaa.
Siis kattokaapas näitä. Siis toi näyttää ihan niinku... Kato noita mättäitä. En tiedä näkyykö tässä kamerassa, mutta siis toi näyttää ihan semmoiselta, että tossa olisi niinku 3 päätä ja ne yrittää tavoitella tuolta jotain. Se on se. Ai on. Oikealle me lähdemme. Puolet porukasta oli jo tullut tänne. Ai että, kattokaa näitä maisemia. Sanokaa moi YouTube. Moi YouTube. Joko se on kylmä? No ei, mutta sakkaa teki tai jotakin pähkinää sieltä. Me ollaan täällä osan porukan kanssa jatkettu matkaa vielä vähän pidemmälle patikoinnille. Ja löydettiin vesiputous! Juokse tosta? Ei tosta. Mä oon sameen Niin on. Niin on, en kyllä jois. Meitä on niinku 5 kaikkein reippainta. Tässä mitataan tää reippaus. Et kuinka monta ihmistä jakso lähtee pidemmälle. Mitä täällä on? Arni Sammal. Moi Marko. Mut joo, nyt me etsitään toi... Mikä se oli? Helvetin portti. Helvetin portti. Katsotaan löydetäänkö. Siinä on vaan vähän se, että jos niitä menee Terve. vastaan, niin saattaa juosta karkuun sekin parjalle. Joku kettu kun tulee, niin ne on aika avuttomia. Tosiaan me tultiin tänne Helvetin portille täyttää meidän vesipulloja. Ja täällä oli siis kanoja ja pupuja ja kukkoja ja kaikkia, niin me jäätiin nyt ihastelemaan niitä tossa ja käytiin vessassa. Ja siis me oltiin ihan silleen nyt, että me oltais voitu käydä tässä niinku kahvilla tai jotain. Mutta tää ei ollut auki. Niin me joudutaan nyt sit lähteen takaisin päin. Hyi. Apua, ampiainen. Apua. Käveltiin siis tänne nyt niin kuin sieltä Helvetin kolulta. Niin semmonen vähän vajaa 2 kilsaa tähän portille, kun ne muut lähti sit jo takaisin sinne leirialueelle. Nyt sitten katsottiin just kartasta tästä, missä me ollaan nyt, eli täällä Helvetin portilta, niin on joku vähän reilu 7 kilometriä sit sinne meidän niin kuin majoitukseen leirialueelle. Matka jatkuu sinne ja me ajateltiin, että meillä menee varmaan joku 2 tuntia siinä, niin kello oli tyyli jotain 12, niin miettii oikeesti, että me ollaan oltu nyt niinku 5 asti hereillä, eli niinku 7 tuntia ollaan oltu hereillä. Jaksaispa joka arkipäivä herätä näin aikaisin, niin sais niin paljon enemmän aikaiseksi, mutta pitäis mennä kyllä sitä ajoissa nukkuunkin. Nyt lähdetään takaisin majoitukseen.